Moikka Kristiina! Mitä sulle kuuluu? Ootko päässyt uimaan tai perille sinne pohjoiseen? Nyt mä tulin Mellilänjärvelle. Tämmönen peruspertsatreeni. Tää on tämmönen pieni lammikko Loimaalla. Niin tämmönen kotilampi. Niin tulin tänne uimaan jokusen kilometrin ja huomenna olisi tarkoitus sitten ehkä lähteä vähän pidemmälle. Nyt jo kävi silleen, että välineillä on väliä. Mulla oli nää uimalasit ja tämmönen uimahattu. Mä oon 2 kertaa uinut näillä laseilla. Molemmilla kerroilla on alkanut särkeä päätä. Nää on siis kilpauinnin kisalasit. Liian kireet, ei oikein toimi. Joo, siinä odottaa pussukka uintia varten, mutta tosiaan en vihtinyt sitten tänne kovinkaan kauas, niin lähtee oman pyörän kanssa, niin tässä on sitten tämän viikon mun treenipyörä. Vajaa 60 vuotta vanha Monarkki. Ilma pysyy renkaissa, niin mikä siinä? Sillä mennään. Ei varmaan pääse ihan samoihin vauhtilukemiin kuin omalla pyörällä, mutta sillä vispataan niin täysiä kuin vaan pystyy. Semmonen peli. No niin, täällä kävin jo tuolla kääntymässä tuolla kylällä. Hirveen vastatuuli oliko tänne päin poljiin. Kyllä täällä mummomankelilla saa meidän aika paljon vispata. Että... Ja yksi juttu. Kauhean jano, mutta kun tähän ei saa mihinkään juomapulloa. Täytyisi kehittää jotain. Mut mä oon saanut vastatuuleekin vispattua kuitenkin semmoista 21 kilsaa tunnissa pääsääntöisesti alamäkiin enempi. Mut katsotaanko pääsen tonne kotiin, niin mitä näyttää kello. No niin, kävin hakemassa uimapussukan tosta pihalta ja nyt sit viimeiset spurtit vielä tänne jokirantaan. Jee! Tällä myötätuuleen, niin mä en enää kykene nopeampaa polkea. Mutta kohta mennään tohon jokeen uimaan. Tuolla on vielä viimeinen ylämäki sitten jäljellä. Tästä on reilu kilsa kotiin. Viimeinen ylämäki kyllä vie loputkin mehut, mutta nyt on ollut myötätuuli, niin vauhtikin ollut kovempaa. Tänne rantaan sain lakia lasit päähän ja kattelin tuossa ton pyörähomman, niin vähän reilu 10 kilsaa 27 minuuttia 22,2 kilsaa tunnissa keskinopeus. Oon mä päässyt näköjään johonkin alamäkeen sit 33. Ja nyt sitten tulin tänne rantaan ja mä huomasin, että mä hymyilen koko matkaan, kun mä ajoin tänne. Että kyllä se vaan kotimaisemat ja kotiranta, niin jotenkin heti on semmonen erilainen fiilis. Siellä se on takana joki. Täällä tuulee aika paljon, niin ei oo ötököitä. Ja on aaltojareeta. Ja mun ajatus on, että mä lähden tonne vastavirtaan uimaan jonkun aikaa, kun tuntuu hyvältä. Ja vaan fiilistelen ja sitten myötävirtaa takaisin. No en mä käynyt pitkällä. Mä käyn sitten joku toinen päivä. Nyt mä vaan fiilistelen täällä kotirannassa. Mä löysin mun vanhan sukelluskiven tästä. Tästä on lapsena hypitty ja sukelleltu. Aivan ihana ilma ja vesi on lämmintä. Ja siis uinti ei kulje. Se ei vaan kerta kaikkiaan kulje, mutta kyllä mä lupaan tässä nyt näiden päivien aikaan käydä sitten vähän pitempääkin lenkkiä ja täällä joessa ja ehkä jossain muuallakin, mutta se pitkä lenkki tulee viimeistään sitten Rukalla. Moikka Tintti! Nyt koita olla stressaamatta, vaikka sulle ei uinti kulje. Niin mä oon ihan varma, että se kulkee sit siellä Rukalla. Sä oot aina ylittänyt itses. Muistaaks sä, kun sulla on mennyt huonosti, tyyli verrat ja kaikki, niin sit se on mennyt vielä paremmin. Elikkä nyt
sovitaan, että mitä huonommin sulla menee uinti, niin sitä paremmin se menee rukalla. No hätä.